paketti. Paskaa. Kiivaa. Sokeria 6 kiloa. Siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon. Pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Mitä sä... Mikä tää haisee? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Kas niin. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Ehkäpä. Kohta täällä edellään kuule kuin kartanossa. Paskaa. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? Mitä helkkaria? Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Tonne astiaan. Että sä olet itsekäs. Paraskin puhumaan. Saanko huomata, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Kari sentään antaa mulle mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. No, anteeksi, kuinka? Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Ettes yhtään häpeä. No et ite yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Voi saakeli tätä elämää! Onnilla on toinenkin koti, jonka sinä omistat ja jossa Tuomo asuu. Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni lähdetään. Hieno homma. Tämä pannu muutti tänne jäädäkseen.